olla semmoinen biisi, tai vaatisi vähän rekvisiittaa tänne eteen, mutta... Niin mä ajattelin pyytää nyt täällä meidän bändiläisten läsnäoloja puolisot ja siipat ja avetit tähän eteen, koska me haluamme sitten laulaa heille, että ollaan vähän kuin serenaali. Eli Tarja, Hanna, Sara ja Auri. Nyt vaan pitää löytää vaan tehdä oikeat biisin lupasin. Oh.